Terve! Ja oikein mukavaa... Mikähän ilta? Nyt on torstai-ilta. Oikein mukavaa torstai-iltaa. Tossa just äsken... Mä oon nyt töistä kävelemässä, niin just äsken tossa... Juteltiin vielä työkaverin kanssa... Kommunismista... Ja meidän SKP-vaaliohjelmasta. Hän kertoi ihan hyviä pointteja ja esitti hyviä kysymyksiä, parhaani mukaan niihin vastailin. Ja sit hän se niinku estes sellaisena yleisluontoisena kommenttina hänellä oli, kun hän oli lukenut meidän vaaliohjelman, niin hän vähän kommentoi, että teillä on vähän sellainen liian maailmaa syleilevä asenne. Että kuulemma rahat ei riitä sellaiseen, eikä rahat riitä kaikkeen, mitä me esitetään. Ja myöskin varmaan hän niin kuin nosti just tämän asenteen esille siinä, että meidän asenne on sellainen, että me kauheasti luullaan, että Suomen teot olisi sellaisia, mitkä maailmalla pystyisi vaikuttamaan niin kuin isossa mittakaavassa. Mä esitin siihen sitten vähän eriävän mielipiteen tietenkin, koska mun mielestä lähtökohtaisesti yhteiskuntaa pitää kehittää riippumatta siitä, mitä sitten muualla maailmassa kenties tapahtuu. Että se, jos Yhdysvalloissa Trump tekee tuhojansa, niin ei se tarkoita, että Suomen täytyisi ajatella, että me ei silloin kehittää omaa yhteiskuntamme, vaan totta kai me pistetään kehitystä eteenpäin ja myöskin vaikutetaan globaalisti, vaikutetaan kansainvälisesti asioihin. Ja yksi tämmöinen niinku, laaja keskustelu on just tämä ilmasto- ja ympäristöpolitiikka ja siitä, että mikä on se Suomen rooli siinä tehtävässä. Ja sitäkin kauheasti kritisoidaan, että Suomen ei tarvitse tehdä yhtään mitään, että Suomen teot on niin pieniä maailman mittakaavassa. Mutta siinkin on vähän semmoinen, että siinä on heti se olettamus, että ne ilmasto- ja ympäristöteot, mitä täällä voidaan tehdä, niin heti oletetaan, että ne on jotenkin haitaksi Suomelle tai täällä asuville ihmisille. Että ne on sellaisia, mitkä tuo vaan kurjuutta, joten niitä ei kannata tehdä, koska muualla tai muissa maissa ei tehdä niitä samoja tekoja, jotka aiheuttaa kurjuutta. Se on tosi kummallinen näkökanta, koska kyllähän se, että me ajetaan parempaa politiikkaa ilmastonmuutosta vastaan, ympäristön tuhoutumista vastaan, niin kyllähän se on kaikkien etu. Se on kaikkien etu todellakin. Ja se myöskin se, että meidän politiikka on kestävämmällä tasolla, mitä se tällä hetkellä on, niin kyllähän se myöskin luo tulevaisuuden toivoa paljon paremmin. Tällä hetkellä, jos me tässä kapitalismissa nyt älyttömiä aikoja vielä ollaan, niin toi en tiedä, mitä mahtaa tapahtua. Ei varmaan kohta tapahdu enää yhtään mitään maapallolla. Lähtee kaikki elämä. Mutta toi... Suomessa, kun tehdään näitä ilmastotekoja ja ympäristötekoja, niin totta kai ne myöskin on osana parantaa meidän yhteiskuntaa, parantaa hyvinvointia ja täällä asuvien ihmisten arkea ehdottomasti. Esimerkkinä on vaikka, sanotaan vaikka uusiutuva energia, päästötön energia, niin kyllähän se, että me tavoitellaan laajemmassa mittakaavassa päästötöntä yhteiskuntaa, niin siinä on totta kai positiivisia vaikutuksia myöskin ihmisiin ihan heidän arjessaan. Ja se, että me tavoitellaan vaikka maksutonta joukkoliikennettä ilmastosyistä, niin kyllähän se, että ihmisillä on mahdollisuudet matkustaa maksuttomasti julkisella liikenteellä, kun se aloitetaan maksuton joukkoliikenne, sen toteuttaminen pienissä erissä, niin kyllähän se pikkuhiljaa sitten ihmisten elämä alkaa parantaa, koska he pääsee paremmin ja nopeammin ja kätevämmin liikkumaan paikasta toiseen.
kuin mitä tällä hetkellä on. Ja he myöskin säästää siinä älyttömästi rahaa, mikä tällä hetkellä menee siihen liikkumiseen. Ja liikkuminenkin on kuitenkin sellainen perustavanlaatuinen oikeus. Joten maksuton joukkoliikenne turvaisi sen oikeuden toteutumisen paremmin. Niin tässä oli pari esimerkkiä siitä, että miten se ympäristö- ja ilmastopolitiikka, mitä me tehdään, niin myöskin heijastuu hyvin vahvasti kansalaisten arkeen ja siihen, että miten se näkyy positiivisesti heidän elämässänsä. Eli sitä ei kannata ajatella, että vain sellaiset on ilmastotekoja, mitkä aiheuttaa kurjuutta ja köyhyyttä. Että se on ihan väärä näkökanta, että jos me ajatellaan kaikki, että mitä päätöksiä tää tehdään, niin ajatellaan aina siltä kantilta, että niillä ei tule olemaan positiivista vaikutusta ihmisten arkeen. Just tästä näkövinkkelistä mä ajattelen, että kun Suomi tekee edistyksellistä ja eteenpäin katsovaa politiikkaa, joka on kestävällä tasolla, niin se paitsi antaa esimerkin muualle, niin se myöskin nostaa täällä asuvien ihmisten elintasoa tai elämänlaatua paremmin, mikä myöskin tehostaa sitä, että ne ei ole pelkästään tekoja paperilla, vaan on tekoja käytännössä, millä on sitten ihan loputtomasti kerrannaisvaikutuksia positiivisessa mielessä, mikä taas auttaa sitten siihen, että niistä otetaan mallia maailmalla ja meidät nähdään edelläkävijänä niissä asioissa. Ja totta kai meidän täytyy vaikuttaa globaalisti ihan muutenkin tekemällä yhteistyötä ihan hallitusten välisesti eri kansalaisjärjestöjen kautta. Foorumeita on tosi monia, missä tehdään yhteistyötä. Ja eduskunnassa näitä asioita voidaan edistää todella tehokkaasti. Näiden asioiden toteutumista, yhteistyön parantamista, paremman, oikeudenmukaisemman, reilumman politiikan puolesta. Ja sitten myöskin kyllähän täällä ihan koska Suomi kuitenkin verrattain hyvin toteutuu tämä kansalaisyhteiskunta täällä siinä mielessä, että meillä on aika paljon yhdistyksiä ja järjestöjä, mitä kautta pystyy tosiaan toimimaan ja myöskin antamaan sen oman panoksensa ja auttamaan, että asioihin saadaan parannuksia ja muutoksia. Mä toivotan mukavat illanjatkot kaikille ja sitten huomenna on vuorossa vaalikiertue Satakunnassa. Paikkakuntina on Ulvila, Nakkila, Harjaata, Kokemäki. Mä en nyt muista kellonaikoja, mutta mä laitan ne sitten tonne Facebookiin kyllä näkyville heti kun mä sitten bongaan ne tosta. Ja sitten lauantaina jatkuu. Misähän sitten jatkuu? Oi kauhea, mä en muista. No, mut mä pistän sitten tiedotusta, kun mä löydän ne tosta ne aikataulut. Tässä on nyt niin kaikkea ollut niin töissä kuin sitten tämän politiikan saralla, että ei tässä enää muista enää missä päivä seletään. No, mutta toi hauskaa iltaa ja nähdään.